No niin, okei. Heippa YouTube ja hyvät ystävät, katselijat ja tuulijat. Tervetuloa tähän Martus Hyytisen videon pariin. Minä olen tosiaan Martus Hyytinen, täältä näin jostain Suomesta. Ja tervetuloa tähän mun videon aiheeseen. Mä ajattelin nyt puhua YouTubeen semmoisen juttuun, että tää on vakavati juttu niin silleen, mistä mä tuun nyt puhumaan, mutta mä haluan puhua nyt yhdestä henkilöstä suoraan, mä uskon, että se vaan valehtelee mulle tää yksi henkilö. Ja hänen nimensä on, ainakin TikTokista löytyy nimellä Peto80, ja hän asuu Helsingissä ja on töissä Hesburgerilla Helsingissä, niin nyt mä ajattelin ihan suoraan puhua tosta. Mä olen huomannut viime päivinä, että tämä henkilö ei enää vastaa mun WhatsApp-viesteihin, ei mun Messenger-viesteihin, ja mä yritin tänään yhden kerran soittaa sille henkilölle, niin ei vastannut, ei pertelessä vastannut minulle puhelimeen, jos pitää, mutta se voi olla, että se oli Hesburgerissa töissä, ettei se ennättänyt puhua. Mutta mä en ole tämän ihmisen tapunut pitää aitaa enää edes puhelimessa. Ja nyt mä kerron sen syyn, miksi hän välttelee varmaan minua. Tämä on yksi helsinkiläinen ja hänen nimensä löytyy TikTokissa. Muistetaan Peto80 hänen nimensä. Mä en sano hänen nimeä tähän oikealla nimellä, että hän on. Tuosta en halua, että tulee pannit, sieltä tämä video poistetaan, tuosta haluan pitää tämän YouTube-kanavan, minne mä voin tehdä näitä aihevideoita silloin, kun mä aina haluan. Se juttu on semmonen siinä, että mä oon tämän henkilön puhunut jo pitkään, että me tehtäis se elokuvan lentaritohtaus Helsingissä, tuvattais jossain. Se lentaritohtaus, missä soi se niin mä haluaisin tämän jutun tehdä oikeesti sentaan, mutta tämä ihminen, tässä on semmonen juttu, mä tuun kertoon sitten tämän video aikana, ja nyt mä laitoin laatuoti sen verran, että mä voin tästä tehdä pidemmän juttuvideon, jos te haluatte nyt tulla tämän jutun, että minkälainen juttu tässä on ollut, että me ei olla tehty tätä juttua, tätä lenttaria. No joo, siellä varmaan joutuu kirjoittaa, että otetaan kameraa täteen vaan ja tuota, mutta mä haluan, että se juttu tehdään silleen, että siinä näkyy, että sen valtoisessa, oikeanpuolimmaisessa valtoisessa sutassa on se purutumi, että sillä on siinä valtoisen sutan pohjassa on se purutumi, ja sitten me tuvataan se niin, että se on sutta silleen siinä, ja se purutumi, jo tuo huppapuppa tai jotu on sen sutan pohjassa, ja sitten me tuvataan niin se, että me tehdään se uudelleen tavallaan niin live actionina. Siitä löytyy paljon tämmöisiä real lifeja, tästä jos laittaa Unspitzoe. Mä haluan, että me tehdään se juttu, että siinä näkyy sen valtoinen sutta, se astuu niin sillä purtaalla suttaa ja että niin me tuotaan sen henkilön suttia tuotaan siinä videossa. Mutta tässä on niin semmoinen juttu, että mä uskon, että tällä kyseisellä henkilöllä on varmasti jo tuo ADHD olemassa. Mulla on itselleni selvinnyt tässä jo selvästi, että mullakin on itselläni ADHD, niin mä kyllä tunnistan niitä ADHD-ihmisiä nyt paljon paremmin mitä mä tiedän, että tällä ihmisellä on varmasti joku ADHD tai joku muu sairaus olemassa. Mutta tuosta ADHD-jutusta, älkää laittaa kommenttia, mä voin siitäkin tehdä joskus videon, missä mä puhun tästä ADHD, että minkälainen mun ADHD on ja miten se on parantanut nyt tää ADHD-lätitys mun elämää ja silleen poispäin. Mutta mä nyt menen semmoiseen juttuun, että miksi tämä ihminen ei halua montaa sitä lentaritohtausta tehdä, tässä on semmoinen juttu, että hän ei osaa päättää ensinnäkään,
että Teneen valtoisella sutalla hän haluaa sen tehdä. Tuosta hän haluaa välillä tehdä sen Helsingissä asuvan Oliverin valtoisella sutalla. Sitten se haluaa tehdä sen Rapian valtoisella sutalla. Sitten se haluaa tehdä sen Lil Uzi Vertin valtoisella sutalla ja 50 Centin valtoisella sutalla ja sitten yhden Ellan valtoisella sutalla. Tuosta se pitäisi tehdä mun niillä valtoisilla puttisutilla, että sillä olisi ne mun valtoiset puttisutat jalassa. Sitten me tuvataan lattiaa, se tävelee se purtta sutan pohjassa, siinä se huppapuppa purtta sutan pohjassa. Ja se ei tiedä, että Teneen sutalla se haluaa sen tehdä. Se haluaa välillä tehdä taiteen ihmisten sutilla sen, mutta ei minun valtoisilla sutillani, että hän sanoo muutama senniesi, että hän haluaa mun sutalla tehdä sen. Hän ei sano suoraa vastausta minulle perkele vietyä, että haluaako hän sen Teneen sutalla ensin nätin. Mä kyllä sanon, että tää ihminen on semmonen tuuliviiri, että tämän kaveri ei kannata olla, että tää pettää niinku jotain asiassa tämän, että miksei voida sitä Tintiidi-juttua tehdä. Me ollaan, tästä ainakin 3 tai 4 vuotta ainakin aitaa, me ollaan yritetty sitä Tintiidi-juttua tehdä ja me ei saa tostaan sitä Tintiidi-juttua valmiiksi. Tosta tämän ihmisen elämä näyttää olevan semmoista tuuliviirielämää, jossa ei ole mitään niin aitomusta tai mitään semmoista toteuttaa asioita, niin tällä on varmaan joku ADHD. Mä nyt sanon sen suoraan, mentöt mun puolesta. Mä videoitan hevon helvettiin, mutta mä olen niin tylästynyt tosta, että mä haluaisin jonkun ihmisen, semmoisen, jota me voitaisiin leittiä sitä lenttarijuttua ja tuota semmonen video, missä olisi purtta valtoisen sutan pohjassa ja semmoset leveät fartunlahteet pitää olla, että se näyttää just sieltä Anspitsoelta. Niin hän ei osaa päättää, Teneen sutalla hän haluaa sen tehdä ja mä en ymmärrä, että miksei se halua niillä mun valtoisilla puttisutilla tehdä sen. Mulla olisi sutat valmiina ja silloin olisi fartut, niin tämä henkilö ei nyt vastaa edes minun WhatsApp-puheluihin, ei Messenger-viesteihin, ei mihinkään. Ja mä sanoin, että mulla olisi sille semmonen ehdotusjuttu, mitä me voitaisiin ruveta tekemään. Mutta ei se vastaa mun viesteihin. Se vaan on siellä Högsburgissa töissä, pitää tienata rahaa ja sen poispäin. Että tää on kyllä semmonen tuuliviiri-ihminen, tämä Peto 80. Ja nyt voin suoraan sanoa, että mua niin harmittaa, että me ei tehdä sitä Tintiidi-juttua sentaa. Tuosta tämä ihminen ei osaa päättää sitä, että haluaako se sen sillä Oliverin valtoisella sutalla tai Rapian valtoisella sutalla. Sitten se haluaa välillä jonkun Lil Uzi Vertin valtoisella sutalla tehdä sen. Ja 50 Centin, jota asuu niin toisella puolella maapalloa, Amerikassa. Niin miksi voi jonkun tommosen valtoisella sutalla tehdä? Eihän se ikinä onnistu, 50 Cent nyt lähtisi tommoseen juttuun. Mutta tosiaan nyt oikeesti, että me tuvataan se silleen, että kamera on niin siinä sutassa ja sit siinä näkyy se suttaan nurmitolla tai lattialla ja se tulee joskus mun suttatanavalle, jos me nyt saadaan tehtyä tämä Tintiidi-juttu, eli tämä Anspitsoe. Käydään katsomassa se Anspitsoe, jos moni ei tiedä mitä juttu tää on. Eli se on se, että mä voin nyt kertoa tätä Anspitsoe-juttua. Niin tämä Anspitsoe-juttu on se kohtaus, missä ne muurahaiset siinä elotuvassa jäi siihen lenttarin pohjaan kiinni. Ne jäi siihen lenttarin pohjaan kiinni ja sitten ne jäi siihen purutumiin kiinni, mitä oli siinä tennän pohjassa. Ja se jäi sitten se palaa kiinni siihen, niin tämä Siiri yritti pelastaa niillä tennillä. Ja se oli sen vasemmanpuoliseen tentään pääsi, niin se yritti sinne oikeaan tennän pohjaan päästä. Ja sitten ne pääsi siihen purutumiin ja joutui sinne taatopaitalle, Incestopiaan, se oli se
taatopaitan nimi, mitä siinä puhuttiin, niin tätä katsomassa tämä oikeasti tämä tohtaus, niin te ymmärrätte tämän, niin, mistä mä puhun ja mitä mulla on niin, tarkoitus tehdä, mutta mä en ole varmaan ikinä puhunut näin suoraan siitä, että mulla on niin, halu tehdä se juttu jonkun ihmisen tai auttaisi mua niin, siinä oikeasti, siinä Anspitsoen niin, tekemisessä. Mä haluaisin oikean jonkun friendin saada tai semmoisen taverin, jonka me voitaisiin tuvata semmoinen video, jossa on purtta oikean puolimaisen valtoisen sutan pohjassa ja sitten se purtta vähän siinä tarraa kiinni, semmoinen huppapuppa tarraa kiinni sutan pohjia ja silleen poispäin. Mä en tiedä mä en tiedä niin kiinnostaako tätä ihmistä oikeasti edes mun niin elämä vai mitä tää on sentään. Niin harmittaa silleen, että me ollaan jo 3 tai 4 vuotta puhuttu tästä, niin mä ajattelin, että mun on tää patto tehdä YouTubeen tää juttu, tai mä en muuten pysty avautumaan tästä jutusta, ja mä kyllä laitan tän YouTubeen ja kirjoitan taitti-toodit ja taitti-hatusanat, että tämä varmasti löydetään jotain paikalla, ja ihmiset tajuaa sen että mulla on varmaan joku fetiisivaltoisiin suttiin. Mulla on varmaan joku fetiisivaltoisiin suttiin, niin mä haluan sen takia tehdä niitä suttavideoita ja sitä Ans Lenttäri-juttua mä haluaisin tehdä just tämän henkilön kanssa, mutta ei. No, nämä helsinkiläiset muutenkin, mitä voin sanoa omasta totemuksesta, niin tiedän vähän näistä helsinkiläisistä, niin on semmosia, että nämä on semmosia tuuliviirilentäjiä nämä helsinkiläiset, että mennään ja tehdään nopeasti asioita ja ei katsota pidemmälle oikein missään. Olen huomannut helsinkiläisissä semmoisen, että ja sitten se matkustaminen Tottolasta Helsinkiin on kuitenkin melkein 50, että se on jo VR-junalla Helsinkiin. Ja sitten yhtäisi tietysti hotellit olla ja taitti ja tuvauspaitat ja taitti. No me ollaan tuolla puhuttu, että me tuvattaisiin omena hotellissa, mutta mä en ymmärrä, että jos tämä olisi jo toteutunut tämä juttu, niin mä olisin varmaan jo saanut mieleen rauhaa, mutta jos siellä oikeasti olisi semmoinen, jota voisi tarjota nyt ihan oikeasti auttavaa tätä, niin olisi se kiva, että jos oltiin studiolla tehdä semmoinen juttu, missä olisi niitä joku ruoho screen-readattu ja sitten mä tävelisin se purtta sutan pohjassa ja tekisin itse sen tinttiidi-juttu oikein tunnolla. Minkä takia mä tutsun sitä nimellä Tinttidi-juttu, koska siinä soi semmonen tohtatu että siinä soi semmonen tohta, jossa se on se riipotin lenttärin pohjassa on se pintti puutumi ja se muurahan on jäänyt sinne tennan pohjaan kiinni, niin mä haluaisin just semmoisen tuvata, missä olisi sutan pohjassa, oli se purtta. Mutta ihminen ei näytä mua oikeasti ymmärtävän, jos mä en näitä videoita tee YouTubeen. Mutta siellä, jos mullahan on yli 4000 tilaajaa, tässä mä teen 5000 on täynnä, niin jos siellä oikeasti olisi joku, jota voisi auttaa, ja kertoo, että miten tämmönen tehdään oikeesti. Mä oon kyllä katsonut itse, mutta nyt on vähän vaikea aloittaa sen tekemistä. Ja mä haluaisin sitä, että se pitäisi sitten tunnolla tuvata, jossakin studiossa tai green-screenillä. Joo, sen tekeminen on aika vaikeeta, jos ei ole apua ja sitten olisi oikeasti semmoinen joku luotettava ihminen, että ne uskaltaisi luottaa, mutta ei tähän ihmiseen, ei voi sitten millään näköjään luottaa. Tämä on aika turjaa tämmöistä, että on mutamassa tuommoinen kaveri ja sitten se puhuu mitä sattuu ja se ei edes tuntele. Musta tuntuu, että se ei edes tuntele mua, mitä mulla sille on asiaa. Että jatataan tätä videota ja mietitään tätä asiaa.
ja täytää katsomassa se Ans Pitsoe tohtaus, minkälainen tämä oli, niin te ymmärtäisitte sen sitten, mitä mä haluan tehdä ja toteuttaa. Että se täytää katsoa, missä se lenttarin pohjassa oli se purutumi, eli semmoinen valtoinen ja sinisellä oli se Reebok-merkki siinä, niin olisi kyllä mukava, jos on semmoiset lenttarit itse saada itselleen, millä voisi niinku tehdä oikeasti tuota juttua. Kyllä, mutta tää oli tässä. Mä en hirveän ylipittiä videoita tee. Tää meni jo vähän 15 minuuttia yli, mutta ei se nyt haittaa tuo. Mä halusin nyt niin sanoa, että tämmönen juttu on ja se vaivaa mua nyt aika paljon, että tällä videolla mä pystyn onneksi purtautumaan ja jatan tämän jutun teille, että kommentoitaa, tytättää ja tilattaa kanavalle ja saa jataa tätä ja siellä jos olisi joku media-assistentti, niin voisi kyllä ymmärtää, miten tämmönen tehdään. Tämmönen juttu, ja mä kyllä lähetän tämän mun kaikille frendeille, että ne näkee, minkälainen se peto 80 on, että siihen ei ole luottamista sitten. Kiitos ja hyvää yötä kaikille.